Nyt me tehdään Allulle ja kaikille meidän näitä tämmöisiä kaulanaruja. Ja joo, ette kysy miten tää on mennyt, en mäkään tiedä. Mä olin pieni tyhmä lapsi. Täällä näyttää. Nää siis vielä väritään. Että nää ei jää näin rumiksi. Joo. Nyt me ollaan saatu siivattu ja sillä me ollaan nyt tehty käsi sateenkaari. Tässä on yksi. Ja tässä on toinen. Tois kaksi on tuolla. Vielä me tehtiin pinkki ja sininen. Toinen niistä on Allulle. Ihan käsi saa. Allu! Pollu siellä. Allun on tää. Se ei oo siis näin pieni vaan se on. Nyt joo. Ja tässä on vielä mörkkä. Tuu tänne. Allu on siellä. Ihana aurinkoista. Tuossa ruokatilannetta. Joo. Pitää vaihtaa. Moi Allu! Siis mä en näe ite tästä mitään kamerasta, mutta veikaa te näette kyllä. Allun ruoat. No nyt se on monta päivää mössö ja sit tossa on niitä heinät. Ja sit noissa on aika paljon heinää, me pitää katsoa. Ja senkin on ihan omissa karsinoilla koska Polly syö niissä tää ruuat. Niin Polly syö Allun heinät, niin se ei kovin kiva. Sitten kun taas kun noin nyt on jo tossa välisellä. Niin mä aletaan ottaa varmaan niitä uusia ruokia. Ja siis me jätän siis tonne sen takia noin, koska sitten sinne se, no ei sit tarvitse pois, koska siinä kun ne syö se pikkusia sitten. Ja Polly saa siis tohon yhteen, näissä jos on tuolla viiva, te ette varmaan näe sitä viivaa, mutta siellä on tossa on jossain Pollun raja, jossa on tuolla. Polly mä näen. Ja Allulla on kakkosessa. Joo, Allulla on nyt se. Joo. Oikeesti. Oli vaan niitä. Tuo välikoimakin. Ja siis syy siihen, miksi mä otan Allulla on ollut ennakkosuola tuohon kannanfränsille. Että Allu sit tajuu, kun Allu on puoliksi sokea, niin Allu tajuu, että siellä on jotain ruokaa. Joo, kyllä se näkee ihan okoista, mutta sillä on silti vähän sille huonompi näkö. Niin, sen takia. Joo, Allu nauttii tuolla. Siis Allu on päässyt pari päivää pesulle. Se on niinku joka päivä käynyt pesulle ja nyt se on tosi pehmeä, tai ei se nyt pehmeä, mutta se on tosikin silleen tuntunut ihana poni. Me lähdetään kohta hakemaan kamoja. Lähdetään vaikka hakemaan heti kamoja. Täällä tuodaan eka tohon esim. Laitetaan silloin oikein meidän koko jalkkarit suoraan meille. Joo. Hetki. Siis Allu on tossa. Joo, nyt avataan kortti, koska mä jään muuten tästä tänään yli. Allu. Ai! Huono kameraa sitten. Allu siis pyörii aina korkeassa. Tää vaikuttaa puoliksi. Niin tässä on satula. Se on rasvattu, nyt se on tosi hyvässä kunnossa. Niin se on oli sitten reikiä harmainen. Se on tosi 12, mutta sitten siellä. Nyt on tähän apua. Ja on tosi kun pitää todeta, kun se on harjoitus. Nyt tuli tosta. Pitää vähän siinä harjoitella. Ruoan varmaan annetaan kahvia tuolta koska. Sori tää. En tiedä. Koko sana. Sori. Siis nyt Allu on niinku hoidettu nää kaviot, kun mä en jaksa huutaa enempää tai kuvata, kun se on ihan hirveen raskasta.
kuvaa samaan aikaan, joka on just äsken haavannut. Tätä jo. Niin siis laitetaan tänään saatella huoppaa, kun on valmiikin. Tuolla ahkera Minja menee. Palvelu on siis häntären ihan vaan, että se pysyy paremmin sisällä sit siinä paikallaan. Nyt Minja laittaa ahkerasti tuolla riimunnaruoton kaulalle ja sulitset sinne päälle. Norma ratsastaa tuonne kentälle. Noniin. Allu on tässä valmis. Et joo. Malta pikkuhiljaa käveltä kentälle päin. Tämä varmaan ratsastaa sinne kentältä tai jompikumpi. En tiedä. Nyt mennään selkään. Nyt. Selässä. Ja nyt lähdetään liikkeelle. Niin. Nyt mennään taas selkään. Pudun taas. Sitten jatketaan. Alusti hihna irtostossa. Ja alusti kukalainen ja lopeta takaisin. Et joo, me lähdetään nyt liikkeelle. Ja mä en muista vielä kuvaa, mutta ratsastuksen nyt kyllä varmaan. Hienosti alkuvuokaa. Oteta pienessä raavia. Noniin. Mitä sä teet niin? Miksi oppii? Onkohan mun alla joku? Itsehän. Niin laukkareet mennä. Et joo. Nyt laukkareella. Otin vielä yhden laukkapätkän, mutta... Siis... Mä en varmaan pysty sellaista kuvaa, koska toi... Siinä on siis kohta mun veljen kauppaan. Et joo, tästä tulee vähän haasteellista. Mut joo, sit jäi suuttava saada kaupalla nää. Voidaan siis, en jaksanut raata Alluun niinku tuolta meidän kentältä asti, eli melkein tuolta ihan kaukaasti. Joo, mä siis joudun ihan lopettaa, koska mä oon tällaista aivan lopussa. Et joo, mun on varmaan joudun lopettaa. Et joo, mä vien vaan Allun tonne ja hoidan nää kanat pois. Et joo, moi moi!